Rautakurilla taas vähän. Ja tuossa taustalla on näkyykin monttua, jota on Ari ja Arto tuossa kesän valmisteluun. Niin kuin näette, tuolla reunalla on mahdottomia kiviä nosteltu, isot kasat pois. Päivän juoni on se, että tuosta lähdetään kaivamaan tuonne päin ja nostetaan kasalle tuonne, missä Arto nyt seisoo. Kasataan ensin hiekkaa iso kasa ja sitten rännetään se kaikki kerralla pois. Joo, meillä kaivuussa tuli tämmönen pikkuinen este tuossa, tämmönen kohtuukokoinen kivi. Koitetaan saada tuosta jotenkin kangella ja jollakin sitä nyt siirrettyä. Jos ei liiku, niin sitten me otan kiertää vaan tästä. Kaivetaan varmaan tuonne päin sitten ja ehkä tuolta taakse sitten tuonne ylös, jos ei me saa tuolta liikutettua. Yksi ajatus on, että kaivetaan tuohon viereen vaan syvä kuoppi ja tiputaan sinne. Jos se vaikka onnistus. Tästä näitä isoja tulee koko ajan. Aina välistä saa muutaman lapillisen hiekkaa tuolla meillä kasassa syntymässä. Pikkuhiljaa siitä heitetään tähän rannan. No niin, saatiin tuo kiven reunat näkyville. Ei se loppupeleissä onneksi tuota isompi ollut. Ja nyt Arto vähän kaivaa tuosta reunaa vielä esille ja kiepaa tätä remmi ympärille. Ja laitetaan toinen pää tuonne valtava iso lohkareeseen. Tästä tänne. Sitten ruvetaan vain kelailemaan sitä niin pitkälle tuonne kivikassaan, kun se vaan menee. No niin. No nyt tässä käy sillä lailla, että se lähti juuri päinvastaisen suuntaan. Se on pois sieltä. No se on pois sieltä, mutta tässä nyt iski houkutusta, katoppa. Pitäisikö meidän kääntää linja tuonne ja vettää se pystyyn? Se olisi nyt tuossa niinku hollilla tuonne menossa. Ei se kyllä niin houkutteleva. Arto tuolla laittelee remmiä uudelleen ja tässä tuli semmonen vanha juttu mieleen, että vanha kaivajatarjokas sanoi, että tämmöisten isojen kivien alta aina kannattaa kultaa kaivaa. Täällähän pitäisi sitten sen logiikan mukaan olla ihan perkeleesti kultaa, koska täällä ei ole mitään muuta kuin näitä isoja kiviä. Totta täällä sitten sitä kultaakin on. Jos se nyt haluaa upota tuohon kivikasaan, niin nousta. Noin. Siihen jätetään tuo kivi. Ei me saa lähteä tuonne enempää kuin ylöspäin nostamaan. Tästä on niinku mallikelpoinen suoritus. Joo, me ollaan tossa kynsitty alaspäin. Nyt kun me saatiin tämä iso kivi tästä pois ensin, niin sieltä alkoi tulla tuommoista, mitenhän kuvailisi. Ehkä näkyy tuossa kivikasan päällä tuommoista vähän harmaampaa sepelimäistä tavaraa, jossa on harmaata savea. No tuolla ehkä sitä nyt näkyy. Näkyykin ehkä tuossa nyt tuo kehys. Ihan erilaista hiekkaa, mitä tähän mennessä on täältä löydetty. Saapa nähdä mitä tuo meinaa. Siinä äsken oli semmoisia savikokkareitakin, mutta niitä ei nyt näy tässä vissiin yhtä. Ei tässä nyt tule. Joo. Ihan semmoista harmaata muovailtavaa savea palasia tulee sieltä seasta. Ei ole kyllä tullut vastaan vielä tämmöistä tällä kertaa. Tai täällä siis. Mutta tää on tämmöistä ihmeen tavaraa. Täällä tuli tässä päällähän on tämmöistä melkein limoniittia tämä pintakasa. Ruskea hiekka. Mutta täällä alkaa tulla tämmöistä ihan niinku savimaista harmaata ihmetöhnää. Joka on liimannut kyllä isoja kiviä. Ettei se niinku sen hienompaa aineesta ole oikeastaan. Mutta tosi erinäköistä. Jännä nähdä mitä siinä on. Kasa alkaa ihan ok kokoinen, niin siihen vielä menee vaikka kuinka paljon, ei nostaakin vielä varmasti jonkun verran väriä, mutta ihoa tämä hiekka.
Joo, en tiedä, jos joku keksii, mikä on tämmönen selitys tämmöiselle ihme hiekalle. Ehdottomasti kommentti. Tuolta oikeastaan näkee ehkä paremmin vielä. Tuon väriero. Tää on tämmöistä harmaata ja tää on ruskea. Siinä on aika paljon kvartsia, että se on todennäköisesti tää kvartsi, josta tuo väri tulee. Mutta että miten tämä niin jääkauden näkökulmasta on oikein tähän syntynyt, niin ideoita otetaan vastaan. Pohjalle ravittu tätä harmaata tavaraa alaspäin. Täältä alkoi tulla tämmöisiä astetta isompia kiviä sitten sen saven alta tai seasta. Ja tuosta tuommoinen koloni raavittiin tyhjäksi vaskoille, mitä saatiin. Se on niin pirun tiukkaa, tiukasti kivet painautunut. Tuossa näkyy tuo väriero nyt. Tää oli sitä vanhaa maata, mitä me ollaan tässä nyt kaivettu tähän mennessä. Tää on nyt tuota uutta, mitä alkoi tulla tuolta pohjalta. Niin huomaatte, kuinka iso ero on värissä. Käy vaskaamassa tuohon nyt koin mielessä. Ja sitten kaivetaan lisää kaikki. Joo, koevaskaus osoitti, että tuo vaalea hiekka on pääosin kvartsi, semmoista mursketta. Pikkusen rautaa, jotakin kiiltäviä pikkupisteitä se on täynnä tuohon vaskoille, mutta ei ne kultaa. Se on varmaan, tuossa oli uusi lapio käytössä, niin onkohan siitä irronnut jotakin sitten. No, ei pikavoittoa tällä kertaa, jatketaanpa touhuja. No niin, tämmönen ränni viritettiin tähän nyt. Tuossa on tuo nostettu kasa, niin päästään suoraan tuosta lapiomaan tonne. Ja ajateltiin, että tehdään sillä lailla, toinen operoi tätä ränniä tässä ja toinen aina nostaa tuolta montusta tavaraa lisää tuohon kassaan jonkun aikaa. Ja koitan saada tuosta nyt tuo kekoon nyt ainakin ränniteltyä pois. Ja tosiaan rihle ja ränniset, rihle ja mattosettina nyt on taas tämä Kultajussi plus Exvameti, niin mennään tällä nyt toistaiseksi. Tässä oli semmonen jännä juttu, että tämä Kultajussi jotenkin mennyt kuppurille tässä väliajalla. En tiedä oikein, onko se täällä ilma jotenkin, en tiedä, vaikea sanoa mistä johtuu. Kyllä se varmaan toimii silti. Arto meni tuonne pumppua käynnistelemään, me tässä nyt oottelee, että se saa sen käyntiin ja katsotaan miten tämä vermes pelaa. Luultavasti ei enempää kaivella tänä kesänä, sitten siirrytään ensi vuoden puolelle. Tai siis kesään 2023. Ja silloinhan meillä onkin odotettavassa kaikkea mielenkiintoista kyllä. Tässä on kesän aikaan niin Kaireelta löytyi niistä se hyvä paikka, tai ei kyllä ehditty hirveästi kaivaa, mutta ainakin on mukava mennä sinne ensi kesänä. Tää onkin sitten varmaan tämän kesän 2022 viimeinen monttu. No niin, tilannepäivitys. Tuolla Arto nyt purkaa ränniä ja tosiaan äsken kävi semmonen homma, että GoProsta yllättäen lopahti akku ja aluksi ei huomannut sitä meidän jatkoin nauhoittelua, niin luulin, että se pelaa, mutta eihän se pelannutkaan. No se mitä tässä nyt on tapahtunut, niin tuosta nyt rännitettiin se kasa pois ja ilmeisesti siellä jotakin on. Me nyt otetaan se tuohon ämpäriin ja sitten mennään tästä tuonne Arton kotipuoleen vaskaamaan se, koska mulla on tarkoitus ottaa tuo upa talteen tällä kertaa, mikä on vähän ehkä poikkeuksellista. Mulla on sille käyttöä ja siitä tulee ehkä hyvällä tuurilla vielä saa videonkin siitä tehtyä. Näette varsin mielenkiintoisia asioita, mitä sillä voi tehdä. Ja joo. Mutta joo, siellä ilmeisesti näkyy joku hituinen. No niin, näkyy joo. Tuolla on. Tuolla. En näe nyt yhtään mihin mies ojata, mutta tuokin vissiin taitaa olla. Joo, minä en tiedä mitä tuonne kerkis, kun joo, tuolla. On siellä. No niin, nyt tulisi nuo rännitkin aika hyvin pesty tuonne yhteen saaviin ja ei siellä ole varmaan roskia. Ei niin varmaan. Katsotaan vielä tämä monttu tosiaan. Niin tämmönen kraateri me saatiin lopulta aikaa. Mitähän tuo on? Toista kuutiota reilusti, kohta kolmattakin. Isoja kiviä on niin kuin näkyy. Kivikasaan nähen, niin oli kyllä melko pieni hiekkakasa. Siellä ei montaa
lusikallista hiekkaa näiden kivien välissä. Niin, nyt ollaan täällä Arton kotitilalla ja tässä on tämmönen vähän aloitan vaskailemaan tämmöisessä, miksi tätä nyt sanotaankaan, pikku lasten ammeessa ja katsotaan mitä siltä löytyy. Tuossa on työkone toimii vieressä, niin katsotaan tuleeko sitä paljon häiriötä. Mutta ei se tyhjää ole ainakaan. Täh? Ei se tyhjää ainakaan ole. No sehän me nähtiin sielläkin. Joo, kyllä siellä äsken näkyy vilkkuu noita hengestäviä. Joo. Rautaa. No, katoppa kun on rautoja. Niin on. Ja kato. On siellä. Okei. Eihän tämä huono paikka. Eihän näyttänyt yhtään huonolta. Jos siellä useampia. Jos siellä vaan lisää olisi, no. Katsotaan. Rautaa kovasti tuossa. Ja itse asiassa tässä on vähän isompaakin Tässä on vähän isompaakin rautaa kuitenkin. Jaa. Niitä on ootellut mitä isompaa. No niin. Nämä on magnetiittipalasia. Joko me korkkaamme pitäisi. Joku se jännittää, niin pitää kuulla. Kyllä vähän alkaa jo kiinnostaa. Joo. Pikkuhiljaa. Kato. Onhan siellä. Ja isokin. On näköjään. Siellähän niitä on. Eihän se tyhjä ollut lähteä. Näkyykö se kamerallekin? Siellä on. Tuo on itse asiassa iso vissi tähän mennessä. Se voi olla muuten. Ja punertavia vähän. Mm. Kauhean monta niitä ei ole, mutta vähän karkeampia. Joo. Mutta onpa jännä atomeja ei näy. Se voi olla kuule, että meillä rännikussaa. Niin, atomit. Niin, kun ei niitä näy täällä. Mm. No on siellä muutama. Nyt alkaa tulla. Niin, joo, sieltä tuleepi näköistä. Pikkuhiljaa. Onhan Onhan sitä melkein. parikymmentä atomia ainakin. Joo. Yllättävän karkeita. Sielläpä niitä olisi. Oho, nyt ei kyllä erotu yhtään mitään karkeita tulee tuolta. Ehkä tuosta nyt näkyy, mutta vielä toisella kameralla. Kyllähän siellä ihan hyviä ja itse asiassa yllättävän karkeita osa. Niin kuin ei nuo nyt hippuja vielä ole, mutta niin ne ei ole myöskään atomeja. Että ne on ihan semmoisia, jotka sormella tuntuu. Silleen yllättävän kookkaita. Ja vähän punertavia, tuo väri on kanssa jännä. Se on vähän tommoista miessinkullan näköistä melkein. Joo. Muoto on tommonen, no aika perus. Ei ole mitään niinku. Ei ole oikein palloja eikä oikein levyjäkään. Ne on tämmösiä. No, jotakin siltä väliin. No niin, vaskaus on valmis ja vähän aurinko alkoi paistelemaan mukavasti tässä. Ja tässä se nyt on sitten tämä saalis itse tässä on vähän enemmänkin mitä tässä oli aiempiakin jonkun verran. Ihan hyvältähän tuo näytti vaikka määränä ei paljon, mutta se edelleen lupaa, että tässä kuitenkin mietitään, nyt oli varsinaisesti ensimmäinen kunnon koekaivaus. Selviä kullanmerkkejä siellä on, mutta kyllä kannattaa tutkimuksia niin sanotusti jatkaa vielä. Ja otetaan tuosta nyt upaa talteen. Me sille aion tehdä juttuja myöhemmin tässä talven koittaessa varmaankin. Niin. Ja kerää vähän muualtakin sitä itse asiassa nyt semmoiseen pikku tempasuun. Mutta joo, tämän näköinen setti siinä oli ja tossa niin mukavan karkea tavaraa. Rautakurrolta nyt tänä kesänä saatiin kynsittyä isojen kivien alta noita nökäreitä.